No niin, terve vaan kaikille ja hyvää alkavaa viikonloppua. Joo, joo, kuulumisia tähän videoon sitten. Tällä viikolla on ollutkin toimintaa niin ihan ok, että ei ole tarvitse ihmetellä, että mitä nyt on. Mutta joo. Tiistaina kävin tuossa lääkärillä, mutkan. Vähän noita astmahommia ja muuta vastaavaa, niin se nyt oli taas semmonen käynti, että tällä lailla ei niinku päätä eikä häntää siinä touhussa. No, ei se mitään, se pitää vielä tässä ruveta funtsimaan se käynti sitten, kun ne tulee ne paperit sieltä. Mutta joo, semmoista. Ja nyt tässä kun on perjantai, niin mulla oli 12 aikaan tonne työkkäriin hommiin, niin keskusteluaika niin kuin näistä kuntouttavan työtoiminnan jutuista ja muusta vastaavasta. Ja me nyt sovittiin näin, että kuntouttavaa työtoimintaa ei aloiteta, koska ne viat, mitkä mulla on, niin ne on sen verran rajoittavia, että ei voi aloittaa. Koitetaan katella kuntouttavia juttuja sitten niinku ihan niinku laitosmuotoisena, että käydään koitetaan jotakin kurssia katella, että jos pääsis johonkin hommaan jossakin vaiheessa toivottavasti. Mutta joo, semmosia juttuja. Oho. Tosiaan niin kaupassa on käyty jo ja illaksi on sitä nestemäistä leipää, niin kuin Laslo sanoo aina. Oho, kylläpä se pörryttää. Ja joo, illallahan olisi sitten tässä taas striimit tuossa Twitchin puolella ja katsotaan, jos saataisiin vielä tuonne Naversportti Live-kanavalle, niin musiikin soittoa illasta ehkä. Riippuu, että jos nää jos en minä väsähä kesken iltaan, niin Ei muuta kuin pelihommia, niinhän on muistaakseni linkit jossakin vissiin. Onko ne tuolla vai missähän ne nyt onkaan ne kanaville. Niin varmaan joskus tuossa viien jäljestä taas aloitellaan näitä pelihommia ja tämmösiä. Niin. Niistä on hyvä jatkaa sitten tätä toimintaa. Ja tosiaan nyt tietokoneeseen on tullut osia. Asiasta toiseen taas kato. Tietokoneeseen on tullut nyt sen verran osia tuohon, että niitä saa pikkuhiljaa alkaa kassailemaan. Ja Twitchissä on muutamia tyyppejä, jotka on toivonut, että jos minä teen kasausvideota, niin ne tehdään sitten englanniksi. Eli saatte kuunnella, kun meikäläinen vientää ralli englantia. Ja siihen tietokoneen kassaushommi on sitten erikseen tulossa soittolista. Ja minä yhden videon jo kuvasin tuossa pikaaseen. Vähän semmoisia perusjuttuja. Ja Minä tässä viikonlopun aikana varmaan kuvaan sitten, jos pystyy, niin ja joutaa, niin vielä lisää pätkiä sinne sitten. Mutta joo. Hei, tässä on muuten ihan normi pöljälyviikko ollut. Että. Nukkunut taas aivan miten sattuu ja kaikkia muuta vastaavaa. Joo, semmosia hommia. Katsellaan tuossa
ensi viikon alussa taas sitten lisää näitä videoita ulos, ja jos vähänkään kiinnostaa pelijuttuja katella, niin käykää vilkaisen tuo Twitch-kanava ja kattokaa sen Aversportti live-kanava sitten kansan, niin tiedätte tulla sitten paikalle viikonloppuna, jos saattaa olla lähetyksiä sielläkin. Musiikkivideotahan siinä ei voi soittaa, mutta soitellaan jostakin kautta niin musiikkia. Mä en YouTuben kautta en soita niitä, mutta mulla on yksi toinen kanava, missä mä niitä soittelen sitten. Tai ei kanava, mutta paikka. Mutta joo, semmosia juttuja, niin ei muuta kuin ensi viikkoon uusien videoiden parissa ja hyvät viikonloput ja olkaahan kiltisti siellä. niin se on täältä näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.